Morjesta pöytä ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään me tehdään topakkoa. Ja joo, topakko on yksi simppelimmistä resepteistä ja joo, aloitetaanpas topakkon tekeminen. Ensimmäisenä meidän pitää hommata topakkoliifejä, jota meillä on jo. Sitten meidän pitää tehdä dehydraatori, jonka resepin näet tossa ja tossa. Ja bloggiposta räftääkö se? Mä oon Jonttu, väärin nimi. Se on mun nimi vaan. Niin mitä mun tää tehdä nyt tällä? Dehydraatori, se näet tossa resepien. Ruohos. Ja. Joo, sä et tarvitse topakkoliifejä. Ja tungit sen vaikka nyt tohon. Väärinpäin meni redstoneit ja ironit, no. Noin. Tää näyttää vähän siihen niinku pytyltä. No niin, ja sitten me kuivataan topakkoa. Misklik. Me tungetaan tonne topakkoon ja sitten me odotellaan, että se on kuivanut. Se on yksi kerrallaan. No, sitten me laitetaan tämä dry-topakko tohon, ja se on 3 topakkoa, joka on yhtä kuin 1 tupakko. Ja sitten kun meillä on tullut toiset, ja sitten me laitetaan se taas tohon, ja sitten otetaan meidän paprut, niin näin tehdään hauskat. Ja se on yksi tämmöset satsit. Ja no niin, otappa siitä vähän. Tehdäänkö me gasoliinia? Ei tehdä, bro. Ja sitten vähän vedetään. Sulle pitäisi tulla nopeutta, kyllä. Ja nopeus 2 jossain vaiheessa. Boa. Ja se kato. alkaa olla kuule valmista. No hei hei.